Joo, hyvää aamupäivää kaikille ja seuraavaksi alkaa paneeli tästä liikenneaiheesta ja ensimmäisenä keynote-puheenvuoron pitää Jari Suominen ST1:stä. Ole hyvä. Niin, hyvää huomenta Suomi ja hyvää huomenta Tampere. Suomi itse asiassa oli yksi maailman köyhimpien maita fossiilisen energian suhteen. Mutta se toinen puoli niitä kolikko on, että Suomi on yksi maailman rikkaimpia maita uusiutuvan energian suhteen. Ja tarvitsisi katsoa tuosta ikkunasta, niin se ei tähän mitään muuta kuin uusiutuvaa energiaa. Tämä on itse asiassa yksi sellainen asia, joka helposti unohtuu, että mitä energia on. Energia on strateginen voimavara. Jokainen valtio omistaa vahvuuksistaan eikä heikkouksistaan. Tämä on asia, joka ajaa meitä ST1:ssä eteenpäin. Ja me olemme tehneet näkemyksemme vuodesta 2030, mitä energia Suomessa voi olla. Tätä keskusteluahan ne varjostaa aika paljon erilaiset tunteet, mielipiteet. Ja harvempi viitsii katsoa tätä vähän laajemmin ja miettiä sitä näkemystään. Ja vielä harvempi on valmis itse asiassa muuttamaan mielipidettään. Ihan sama mitä ne faktat on. Ja se on ihan luonnollista, koska yleensä se toimii näin, että sen lauluja laulat, kenen leipää syö. Ja se on hyvin inhimillistä. No yhtä kaikki. En mene noihin kaikkiin hienoihin fraaseihin, että markkinaehtoisuus ja teknologianeutraaliuksi, niihin on turha tässä lähteä peistä taittamaan, niin asia voi olla monimutkainen tai se voi nähdä yksinkertaisempana. Mutta jos muuta kysytään, niin voidaan taistella näitä trendejä vastaan, että fossiilinen energia oli keskitetyn energiantuotannon aikaa, uusiutuva energia on paikallisen lähienergian aikaa. Fossiilinen energia oli yhdistetty lämmin ja tuotannon aikaa, puhdas uusiutuva energia itse asiassa eriyttää sähkön ja lämmön tuotantoon. Tai sanotaan näin, että sähköstä tulee sitten lämpöäkin. Näitä trendejä vastaan sitten alkoi taistella taistelunohjausmenetelmiä. Jos muuta kysytään, niin ei ole veroja ja tukia, vaan on itse asiassa kaikki ovat tukia. Jonkun asian verottaminen tukee jotain toista ratkaisua, mutta päästökauppa on tukimekanismi, velvoite on tukimekanismi, suora euro per megawattituki on tukimekanismi. Ne on kaikki tukia. Miten tämä voisi olla teknologianeutraalia, kun 25% Suomen veroista kerätään energiasta ja liikenteestä? Se on mahdoton. Meidän koulutus, meidän terveydenhuolto, kaikki kerätään erilaista energiatuista. Että se ehkä siitä osa-alueesta. Me uskotaan yhteen asiaan, niin totta kai maailman pelastaminen on hauskaa ja haluan jättää paremman maailman jälkeen, mutta tätä maailmaa pyörittää loppujen lopuksi eurot. Ja ketkä niitä euroja sitten hallitsee, niitä hallitsee niitä poliittisia. Poliittista valtaa ja sitä päätöksenteon raskautta ei voi poliitikolta eikä pidä ottaa pois. Heidät on valittu sinne päättämään siitä, että mitä Suomessa tehdään, minkälainen meidän energiapolitiikka tulevaisuudessa, minkälainen paletti liikenteessä. Se, minkä takia me olemme valinneet biopolttoaineet siksi osa-alueeksi, pieniksi osa-alueeksi, jota me teemme. Se ei tarkoita sitä, että se on ainoa osa-alue, mitä pitää tehdä. Ne on yksinkertaisesti se, että me näemme, me katsomme vuoteen 2030, että se on kustannustehokkain tapa tämmöisellä lyhyellä perspektiivillä itse asiassa vähentää päästöjä. Tämä ei tarkoita sitä, että se on ainoa tapa, mutta johonkin tässä maailmassa on keskityttävä ja me olemme päätyneet tähän ratkaisuun.
Ja ehkä perspektiivinä voi kuvata sitä, että me olemme tehneet 10 vuotta töitä siellä. Ja se syy, minkä takia niin, Suomessa on johtavaa toimintaa, on se, että me asetimme Suomeen paljon korkeammat tavoitteet kuin joku euro määrännyt tai määritellyt. Ja alas halusi itse ne asettaa itselleen. Tämä on yksi tapa niin, toimia. Tässä pitää saada kunnianhimoa, pitää päästä ne eteenpäin. Pitää kokeilla, testata ja niin edelleen. Ja tässä jo viitattiin tämmöiseen Mika Anttosen näkemykseen asiasta. Ja tämä on ehkä hyvä tässä tuoda esille niille, jotka eivät sitä nyt ole kuullut, niin, että minkä takia me ajattelemme niin kuin me ajattelemme. Me usein syyllistymme semmoiseen niin kuin pienten osa-alueiden katsomiseen, ja harvempi tässäkään huoneessa varmaan on ollut mukana esimerkiksi öljynjalostuksessa, niin kuin me olemme, ja sitä kautta ymmärretään niistä drivereista ehkä enemmän kuin joku toinen. Ja ei näissäkään ole mitään absoluuttista totta, mutta tämä on näkemys ja tietämys siitä, että mikä on se infra tuolla maailmalla, jolla öljyä jalostetaan. Se tarina on suunnilleen tällainen, että kun otetaan tuosta litra öljyä, niin siitä syntyy erilaisia tuotteita. Pohjalla on sitten tämmöisiä jätteitä, niin kuin raskas polttoöljy, joka itse asiassa maksaa vähemmän kuin se raaka-aine. Ja tuolla ylhäällä on sitten kevyitä tuotteita. Ja jos noista niin miettii, että mitkä noista on semmoisia tuotteita, jotka on vaikeimpia niin hoitaa, niin toi lentoliikenteen polttoaine on yksi. Se koko lentokoneen infra on syntynyt sen polttoaineen ympärille. Ja jalostama pystyy jalostamaan kustannustehokkaasti järkevästi siitä noin 40% siitä raakaöljystä, mutta tämmöistä lentopolttoainetta. Ja toinen puoli tarinaa on se, että lentoliikenne kasvaa 10-kertaiseksi. Kyse on vain aikataulusta, että onko se 2050 mennessä tai nopeammin, mutta ihmiset haluaa liikkua, kiinalaisia näkee tänä päivänä Helsingin kaduilla, voi mennä vielä enemmän. Ja tämä on sellainen niin kuin haaste, joka on olemassa, että odotetaan nyt vaikka, että me fiksusti korvataan kaikki bensiinihenkilöautot ratkaisuille, jotka eivät käytä bensiiniä. Niin se bensiini putoaa tuolla rankingissa tuonne raskaan polttoöljyn luokkaan. Se on jätettä. Se tarkoittaa sitä, että joku sen tulee polttamaan joka tapauksessa. Kukaan ei sitä pumppaa takaisin maahan. Jos on mahdollista konvertoida se erilaisiksi tuotteiksi, siihen menee niin paljon energiaa, se maksaa niin paljon, että siinä ei mitään järkeä. Se ei vähennä pätkääkään päästöjä. Ja se ongelma tässä yhtälössä on se, että jos kaikki maailman bensiiniautot korvattaisiin biobensa-autoilla tai sähköautoilla, ihan sama millä liikuntavälineillä tahansa, me lennetään ihan niin kuin me tänä päivänä lennetään, niin jossain Afrikassa poltetaan sitten se bensa. Ja tämä ajaa sitten meitä eteenpäin, koska ongelma on syvempi kuin me kuvitellaan. Ja sen takia me teemme töitä tämmöisen vision eteen, jossa me korvaamme, meillä on jalostamme Göteborgissa, me olemme ensimmäisiä askeleita siellä tehneet ja tullaan tekemään, niin ainoa tapa jättää raakaöljyä maahan on tämän nykyteknologian näkemyksen perusteella on itse asiassa korvata se litra fossiilista raakaöljyä, että bioraakaöljyä. Se infra on olemassa, se teknologia on olemassa. Kyse on sitten siitä raaka-aineesta ja sen tekemisestä. Ja moni miettii, että tässä Suomen metsillä pelastetaan jotain. Näillä Suomen metsillä ei pelasteta mitään. Me ei voida tehdä sähköämme polttamalla kaikki metsät, ei lämpöämme. Ei me voida tehdä biopolttoaine. Mutta se on varmasti yksi vahvuus ja yksi raaka-aine tuolla. Mutta ne raaka-aineet on etsittävä tuolta maailman meristä ja erilaisista tavoista tehdä bioraaka-öljyä. Ja me ollaan sillä tiellä,
jolla me niin, tulemme jalostamaan niin, siellä meidän jalostamolla tulevaisuudessa. Tänään jalostetaan niin, fossiilista öljyä, tehdään fossiilista bensaa. Huomenna niin, käytetään bioraakaöljyä ja tehdään uusiutuvaa bensaa. Tämä on niin, melko suuri haaste, koska jos ihan oikeasti halutaan niin, vähentää kasvihuonepäästöjä, niin sitä öljyä pitää jättää nyt vuoreen. Ja yksi yksittäinen patentti ei tätä valitettavasti ratkaise, koska se on tämmöistä, niin kuin voisi sanoa, se ei tarkoita sitä, että meidän pitää kävellä sitä nyt tietä, koska me opimme sillä tiellä. Päivän päätteeksi pitää nyt ratkaista se kokonaisuus, ei sen pieniä osia. Ehkä tämä sitten alustuksena sille, kun ne laskeudutaan täältä avaruudesta tänne, tänne Tampereelle, niin meillä on melkoinen haaste edessä. Meillä on itse asiassa valtava mahdollisuus, mutta siinä on aika luopumisen tustaa. Joku joutuu luopumaan jostain osasta liiketoimintaa, että syntyy uutta. Okay.